Siitähän me taas määrätään. Kyllä. Mä just ihailin, tässä oli velolla, oli hieno keksintö. Innovointina ja tuota, mihin laitetaan mikrofonin sijoittelu. Kyllä. Tää aivan loistava. Aivan loistava. Morjesta Joni. Hyvää päivää. Miten menee? Ihan hyvin, kiitos. Matsi takaa ja kohti seuraavaa tässä on. Pian aletaankin lämmittele sitä varten. Noin. No, kato, aiku on huono. Ei mitään, otetaan uusiksi. No nyt. Jo, eikä. Noin. Kato. Sieltä se tulee vielä takaa. Kyllä ne muut hakkeet on siitä eteenpäin. No niin, Oulussa ollaan ja Finnish Padel Touria ja näin peli maistuu. No, yksi matsi nyt takaa ja kohti seuraavaa. Joo. No. Ja jos ette jostain jo tiedä, niin meikäläisen padelit on Joni nimenomaan. se on todella hieno juttu, että tämmöisiä ihmisiä on. On. No, koska siis näitähän on ihmisiä, jotka on pelannut niinku tennistä, kössiä kaikkia niinku oikeasti pelannut ja ne on niinku nähnyt sitä palloa koko ajan. Mutta hyvin harva on niinku sillä tavalla, että tota, ei ole niinku varsinkin maailmapelitaustaa. Että niin. Niin koripallotausta sillä lailla, että jotakin palloja, mutta tota, meikä arvostaa ainakin tällä ja eihän se matka ollut helppo. Niin, no se on, tota, polku on varmasti erilainen. Sitten, totta kai aina puhutaan sen monipuolisuuden puolesta ja näin, mutta totta kai jos saa tosi korkean tason tennispelaaja, niin lajin siirtyminen on helpompaa. Että se on kiva, että voi sillä lailla innoittaa, että kyllä tässä voi ihan olla ihan hyvä, vaikka ei sitten olisi aikaisemmin vetänyt sitten kilpatasolla tennis tai muuta. Ja, mutta se on kiva kuulla. Kyllä. Ja sarjapadeilija oli tuossa ja siellä kuluki aika hyvin. Joo, tuli isoja päänahkoja. Siellä oli pöljepäivä ja nyt me halutaan joskus semmoinen pöljepäivä täällä tuota FPT-kiertueellakin. Kyllä, kyllä. Se on tavoitteena, että rennosti vedetään ja kuitenkin sitten, että ei ole liian tosissaan. Että vaikka tullaan totta kai voittamaan ja näin, mutta ei ole maailmanloppu sitten. Ei ole, ja ehkä tustetaan liikaa sitä puristusta sitten, niin. Jolloin se pelikin olisi rennompaa. Nimenomaan. Rennompaa. No, miten ensi kausi, tai tämä kuluva kausi nyt kun ollaan startattu, niin minkälaisia suunnitelmia? Ei, mä asetin kauden tavoitteeksi, siis että pääsis ihan kuntoon, mutta saisi ehjiä tuota, harjoituksia, ja sitten niitä harjoitusotteja siirrettyä kans tänne kisakentille. Ja nyt se tuota, ehkä jopa hiukan aikaisemmin, mitä ajattelin, niin pääsi tänne kisakentille. Näytti jo vähän, tuota, että oli käsi. Tenniskyynärpää, olkapäävaivoja ja tämän tyylisiä juttuja. Näytti vähän siltä, että on tuota, ehkä joutuu olemaan vähän enemmän sivuus ja mä päätin, että mä otan niinku huolellisen kuntoutuksen siihen. Ja en nyt sitä, että lähinkö liian aikaisin, mutta kyllä viimeiskin ihan hyvin meni sitten. Sitten kun tuota, kroppa tuntui siltä, niin sitten vaan huilattiin enempi. Ei varmaan voi sitä täydellistä hetkeä nyt odottaa, että milloin on ihan, tiedäks, kaikki olisi täydellinen. Voi olla, että sellaista hetkeä ei ikinä tule. Se tahtoo se ihmisen elämä olla semmoinen, että sitä ei ehkä tule. Että se on enemmän sitä pientä taistelua koko ajan. Mutta... Joo. Ja pelillisiä tavoitteita. Ensimmäinen tuota, hyvä tavoite, että pääsit pelaamaan sunnuntaina FPT. Sehän on tuota, poistava tämmöinen, että ei tarvitse mennä tuolla studiopenkillä. Olisin ihan mieluusti sinnekin menee. Sä oot aika hyvä sinne. Ei se on tuota, liian usein ollut. Se kieli no vaan joo. Siitä. No niin, no joo joo. Joo joo. Mut se on ehkä sitten tämän kauden isoin tavoite ja sitten olisi kiva vetää muutama semmoinen joku kisa ulkomaille ehkä siis sillä ajatuksella, että pääsisi elämyksiin ja nauttimaan ja koittaa sieltä ehkä tehdä jotain sisältöä ja jos pystyisi vähän tasoittaa sitten tulevien sukupolvien sitä matkaa sinne, jos me oikeasti halutaan, että täältä tulee jotain. Joo. Tuleeko padelluolaan paljon kontenttia? Nyt mä ajattelin, että pääsisi taas sinne enempi tekemään. Tuossa on ollut kaikenmoisia projekteja ja edelleenkin siis kovasti koitetaan kirjaa tehdä Annin kanssa ja paljon muutakin, että vähän tuota palkkatöitä niin sanotusti, että toimistohommia, että se on just semmoinen, kaikki liittyy aina padeliin jollain tavalla, mutta sitten kuitenkaan tämä vielä ei niin kuin sillä lailla leipii makselle täysin, että voisi tuota treenata ja olla sitten tekemät mitään tai. Että sitten mä ajattelin, että jos saisi oikeasti budjetoitua sieltä enempi aikaa sille sisällön tuottamiselle ja just niille pitkille YouTube-videoillekin, mistä kyllä. On niin kuin moni tykännyt. Joo, niistä on kyllä tykätty. Ja tuntuu olevan, että kaikki aloittaa padelivideoiden katsomisen Suomessa. Moni aloittaa ne sieltä. Se on hyvä. Ja tuota, toivottavasti niitä voisi tehdä vähän muutama juttu voidaan niin kuin päivittää sinne. Että siellä ei mitään varmasti asiavirheitä sinänsä, et eihän ne perusjutut mihinkään muutu. Niin. Mutta et siitä voi varmasti myös jotain lisäillä. Joo. Et, niin kuin teikäläinenkin aloittanut nyt asti ja tämä muutaman vuoden jälkeen niin ihan hurjasti enemmän ja joo, se, viet sitä intoa se sitten eteenpäin. Niin, se on hauska katsoa aina niitä velluvinkkejä katsoa silloin oikeasti pari vuoden takaa, että
Mä, siinä oli ehkä itse pointti, mitä mä sanoin, mutta tuota, se ei ollut ehkä täydellinen, miten mä tein se. Että tuota. Joo, joo. Sama mä huomaan tuon, tuota, kun noit itse vääntää ja sitten jos törmää johonkin vanhaan, niin on vähän ehkä me päivitetään. Kyllä, kyllä. Vaikka sinänsä niin kuin, joo. Ei varmaan mitään väärää niissä. Kyllä, kyllä. Mites tota, jatkatko nää? Tampereella onko takaisin hinkua Turkuun? Onko sinä vielä niinku turkulainen vai tamperelainen? No, siis Turkuhan on ehdottomasti hienompi kaupunki. On. On Tamperekin hieno, ei siinä mitään, mitään mikä on. Varmaan tota, näillä näkymin ehkä kesän tienoilla. Voi olla, että aikaisemminkin. Varmaan vähän riippuu, että nyt on tuota, meidän valmentaja lähtee todennäköisesti Espanjaan varmaan maaliskuun lopulla. Et se on vähän auki vielä, että koska se on se hänen lähtö, mutta sitten vähän varmaan siitä riippuu, että miten me saadaan ne treenit pyöriä siellä ja minkälainen meininki siellä on. Joo. Tampereen alueella on muuten tosi kova padelin taso. Taso kasvaa muutenkin kohista ja on nuoriinkin pelaajia, niin sinänsä siis padelin mielessä pitää niin ihan hyvä paikka asua. Joo. Mut varmaan Turkuun. Ehkä se sinne OLK-reeneihin on myös kaipuu, että se padelissa on niin paljon semmoinen sosiaalinen puoli. Niin sinne tuota, se on ihan totta. Vedetään ne hyvät treenit, mutta yhtä lailla siinä on se sun jauhaminen on siinä myös se aspekti. Näinhän se on. Mm. Näin se on. Aivan loistava. Mutta lyhyen tähtäimen tavoitteena ensimmäisenä, että sunnuntaina ollaan täällä vielä Askissa. Ja kyllä. Ehkä katsotaan sitten myöhemmin, jos enää edes pääsee tonne studioon, kun se on aina sunnuntaina pelaamassa. Joo, no, siitä on hyvä lähteä. Ja jos sinne mennään, niin tuota, hyvillä fiiliksillä sinnekin mennään. Totta kai, totta kai. Hei, kiitos Joni. Kiitos. Hyvä. Yes. Kiitos. Loistava. Siinähän tuli taas jaariteltu niin pitkäs, musta tuntuu, että...